NFT on noussut viime viikkojen aikana trendiksi. Kyseessä on vuonna 2017 kehitetty kryptoväline, joka koostuu sanoista non-fungible token. Suomeksi käännettynä non-fungible on ei-korvattavissa oleva, eli korvaamaton, ja token kääntyy esimerkiksi kolikoksi. Termistö kuulostaa sekavalta, eli mikä on NFT ja mitä siitä pitäisi tietää. NFT:t ovat pohjimmiltaan digitaalisia aitoustodistuksia, jossa omistajat merkitään esimerkiksi Bitcoinin tapaan lohkoketjuun. NFT:tä voi esimerkiksi olla digitaaliset taideteokset, videot, valokuvat, giffit tai äänitiedostot. NFT:n voi liittää oikeastaan mihin tahansa digitaaliseen asiaan ja sitten todistaa sen omistusoikeuden. NFT:t ovat hyvin paljon sidoksissa kryptovaluutoihin, minkä takia ostot tehdään miltein aina Ethereum-kryptovaluutalla. NFT:tä voi ajatella keräilykortteja. Ostat kortin, johon merkitään nimesi. Nyt sinä omistat tästä kortista aitoustodistuksen. Jos kortin arvo nousee vaikka sen kysynnän takia, voit myydä sen eteenpäin voitolla. Myynnissä korttiin merkitään uuden ostajan nimi. Ero keräilykortteihin on se, että vain alkuperäisen eli uniikin asian voi myydä NFT:nä. Vain uniikkius tekee tästä mielenkiintoisen sijoitustuotteen. Vaikka alkuperäinen Mona Lisa on satoja tuhansia kertoja kopioitu ja levitetty julisteina, teepaitoina, mattoina ja postikortteina, on alkuperäisellä maalauksella silti kovin arvo. Digitaalinen taide toimii samalla tavalla. Vaikka voit ladata kuvan Mona Lisasta Googlen kuvahausta, omistusoikeus ei siirry lataajalle. Digitaaliset taiteilijat ovat nyt viime viikkojen aikana ahkerasti kääntäneet teoksiaan NFT-muotoon ja olemme nähneet isojakin kauppasummia tänä aikana. Yli 1,8 miljoonaa seuraajaa Instagramissa omaava Beeple on myynyt NFT:nä taideteoksensa 69 miljoonalla dollarilla. Twitterin perustaja Jack Dorseyn ensimmäinen twiitti myytiin 2,9 miljoonalla dollarilla, eli reilulla 2,4 miljoonalla eurolla. Vastaavasti nettimeemit, kuten Nyancat, myytiin 300 Ethereumilla, eli vajalla 450 000 eurolla. NFT-määrät ovat räjähtäneet käsiin ja uusia uniikkeja kolikoita valuu markkinalle jatkuvalla syötöllä. Sijoituskohteena NFT on erittäin spekulatiivinen ja arvaamaton. Arvo määräytyy kysynnän ja tarjonnan lain, ja vain aika näyttää, miten näiden arvo kehittyy. Suuri osa näistä luoduista tokeneista tulee luultavasti olemaan arvottomia, tai niiden oletetaan laskevan, kun buumi hidastuu. Isoimmat ja tunnetuimmat näistä voivat kuitenkin hyvin pitää arvonsa tai jopa nousta.